Aloita uusi kysely kirjaamalla otsikko ja saatesanat. Valitse kyselylle aiemmin luomiasi kysymyksiä tai lisää kokonaan uusia. Uuden kysymyksen luonti tapahtuu hetkessä. Valitse kysymystyyppi, lisää kysymys ja määrittele haluamasi ominaisuudet. Lisää taustakuva ja olet valmis. Kyselyt ovat tehtävissä myös monikielisiksi. Voit käynnistää kyselyn suoraan mobiililaitteella. Tai tehdä linkit ja QR-koodit jaettavaksi haluamallasi tavalla. Kyselyihin vastaaminen on helppoa ja nopeaa. Voit muokata kyselyjen visuaalisuutta omalla taustakuvalla tai logolla. Mikäli keräät yhteystietoja, GDPR on huomioitu. Voit rakentaa oman dashboardin, jonka avulla seuraat tärkeiden kysymysten tuloksia yhdellä vilauksella ja pysyt ajan tasalla. Dashboardia käytät kätevästi myös mobiilissa. Raportoinnissa voit tarkastella kyselyn vastauksia syvällisemmin. Mikäli käytössänne on yksilölliset käyttäjäprofiilit, voidaan tuloksia tarkastella yksilötasolla. Filterin avulla suodatat haluamasi tulokset helposti. Käyttöönotto on helppoa ja nopeaa. Ole yhteydessä ja kokeile ilmaiseksi.